katsomaan. No. En mä tiedä, onko enää, mutta... Kuuntele. Oho! Käy vähän kuumana. Lekti huutaa äijällä ihan täysin. Mulla käy niin vitun kuumalla. Toi oli ihan punaisena palo äsken. Mitä vittua? Niin se eka kerta koskaan. Voisi mun kannata pitää käet vesikkiä. Aika niin kuumana. Tiiäks Valtso, mäkin oon saanut yhden aidon kerran mun lämpömittarin ihan tappiin. Ja se oli koulun päättäjäiset. Lämpömittari. Siis toi palo keltaisella sillä. Joo, sellainen on. Jaa, en niin. Mä tiedä tuntimittari, sit siinä on joku valittu, sit siinä on bensa, sekään ei varmaan toimi. Tossa on joku mettereitti, lähetäänkö saman tien? Et vaan ihan innoit. Lähettiin. Tonne. Kyllä tosta pääsee. Pitää taluttaa.